Pitäisikö näitä maksaa enemmän yritysten hallituksissa häärääville vai päteekö heihinkin nollalinja? Hashtag Yle A-studio, tulkaa mukaan keskustelemaan. Niin, kun valtion omistusohjauksesta vastaava ministeri Sirpa Paatero ilmoitti, että ei näitä Neste Oilin ja Fortumin hallituspalkkioita saa nostaa, niin Eero Lehti vedit ehkä aika iso herneen nenää, jos näin voidaan sanoa. Sano nyt ihan sitten sopiva summa. Kuinka paljon pitää maksaa Fortumin puheenjohtajalle ja kuinka paljon Neste Oilin? No parhaiten se varmaan osaa arvioida nimitysvaliokunta, joka on paneutunut siihen yhtiön tilaan ja yhtiön tarvitsemiin resursseihin ja sitten myös siihen tilanteeseen, mitä henkilöitä on niihin tehtäviin saatavissa, millä korvauksella. Sinulla on pitkä kokemus näistä hallitustehtävistä, niin sano kuinka paljon? No ehkä 50-100 000 välillä, riippuen kuinka hankalassa ja vaativassa tilanteessa yhtiö on. Eli pistetäänkö siitä keskeltä 75 000 Sari Baldaufille ja Jorma Elorannalle? Heidän kompetenssinsa on kyllä tuntuvasti keskimääräistä parempi. Eli vielä enemmän lahtoista? No varmaan kansainvälisesti olisi varmaan lähellä sitä 100. Okei. Sami Ryynänen, sinä tarkastelet tilannetta sieltä Neste Oilin Porvoon jalostamon lattialta käsi, jos näin voisi sanoa. Kuinka paljon maksaisit teidän hallituksen puheenjohtajalle Jorma Elorannalle? Mielestäni pitäisin nyt tässä nykyisissä palkkioissa. Eli 66 000. Okei. Otetaan vielä Taneli Tikka mukaan. Viime vuoden nuori hallitustekijä ja sarjayrittäjäksikin sinua on kutsuttu. Paljonko sinä maksaisit Fortumin ja Neste Oilin hallitusten puheenjohtajille? Markkinahintaa, eli varmaan nykyistä tasoa tai siitä vähän korkeampaa tasoa. Eli 66 000 olisi Jorma Eloranta, vähän maksaisitko enemmän? Kyllä tässä on kysymyksessä niin kompetentit henkilöt myös minun mielestäni, että heille kyllä kannattaa todennäköisesti kilpailukykyistä palkkioita tarjota. Okei. Eli tosiaan Jorma Eloranta saa tällä hetkellä sen 66 000 ja Sari Baldauf Fortumissa 75 000. No perustelkaa nyt sitten vielä vähän tarkemmin sitä, että minkä takia siis Eero lähtisi korottamaan, Taneli lähtisi korottamaan, Sami pitäisi samassa. Sami, aloita sä. Niin, mun mielestä pitää maksaa sellaista niin kuin kilpailukykyistä palkkiota, mutta tässä tilanteessa tällä hetkellä niitä ei pitäisi lähteä korottamaan, kun samaan aikaan muiltakin vaaditaan nollalinjaa, niin nyt ei ole vaan se oikea hetki korottaa palkkioita. Tanel. Mun mielestä hallituksen palkkiot ja muutkin siihen liittyvät asiat on voimakkaasti siis omistajien asioita pelkästään. Ja omistajathan saa tietysti omaa omaisuutta ja rahaansa käyttää miten he haluaa. Ja tässä on loppukädessä kysymys siitä tosiaan, että mitä olet valmis maksamaan siitä, että yhtiön, minkä omistat tai omistajana toimit, saadaan oikeasti kompetentti hallitus, joka hoitaa kaikki ne vaikeat vastuut ja tehtävät, mitä siellä tarvitsee hoitaa. Ja mä näen tämän semmoisena kysymyksenä, että tämä menee ihan sinne keskiöön asti, että miten omistaja turvaa omaa omistustaan. Ja tässä mielessä niin kuin valtionyhtiöt ja yksityiset yhtiöt ei ole ollenkaan, on intressi totta kai säilyttää omistuksen arvo, kasvattaa sitä ja turvata sitä omistusta. Eli varmistaa, että siellä on hyvä hallitus, kompetentti hallitus, mikä hoitaa asiat hyvin. No miltä toi Taneli kuulostaa, Sami? No kyllä se kuulostaa ihan hyvältä, mutta kun katsoo, miten vaikka Neste Oil on menestynyt nyt tällä hetkellä, niin tuntuu, että näillä hallituspalkkioilla, mitä nyt on saatu sinne päteviä ihmisiä, yritys on näinä vaikeina aikoinakin pärjännyt hyvin, niin jotenkin on pikkasen vaikea uskoa, että se nyt on pelkästään niistä palkkioista kiinni, että löytyykö sinne päteviä hallituksen ihmisiä. Eero, oletko samaa mieltä? Tai et taida olla. No ensinnäkin en ota Nesteeseen kantaa, en tunne sitä niin hyvin, että uskaltaisin sanoa siitä, mutta Fortumin neuvottelukunnan puheenjohtajana on tietysti paremmin perillä siitä yhtiöstä. Sen pörssiarvo on noin 16 miljardia euroa. Sen omistaa valtaosaltaan Suomen valtio ja sitten merkittäviä omistajia ovat myös työeläkeyhtiöt. Se on Suomen kansan eläkevaranto. Sieltä maksetaan osinkoja ja arvonnousun myötä vuodessa suunnilleen yhtä paljon kuin meidän riskit Kreikassa tällä hetkellä. Jos tätä yhtiötä hoidetaan hyvin ammattitaitoisen ja kokemusta omaava hallituksen
avulla, niin ei kannata 10 tonnia per vuosi per hallituksen jäsentä alkaa ollenkaan tinkiä, vaan hankkia siellä kansallisesti ja myös ehkä jonkin verran kansainvälistä osaamista sillä hinnalla, jolla he tulevat. Ymmärrätkö sen moraalisen dilemman siinä niille ihmisille, jotka tekee ihan sitä perusduunia siellä ja sanotaan, että ei palkankorotuksia tai jotkut saa jopa kenkää, niin kyllähän se totta kai, ketuttaa. mutta hyvä hallitushan turvaa myös työntekijöiden tulevaisuuden paremmin kuin huono hallitus. Omistajien arvosta puhumattakaan. Kyllä työntekijän paras turvan ammattitaitoinen omistaja, ammattitaitoinen hallitus ja erinomainen toimitusjohtaja. Sen jälkeen yhtiöllä on liikkumavaraa myös palkoissa. No oletteko te tämmöisiä asioita puhunut siellä kentällä Neste Oilin porukoiden kanssa? Kyllä siellä on kentällä puhuttu ja ihmiset kokee, että silloin kun yhtiössä joudutaan vaikka YT-tilanteeseen, menestyvä yritys käy YT-neuvottelut, niin silloin koetaan, että silloin se hallitus on epäonnistunut. On ollut sellainen organisaatio, että on jouduttu lähtemään vähentämään, vaikka yritys tekee erittäin hyvää tulosta. Nämähän ei YT suinkaan aina ole sidoksissa siihen just edelliseen tulokseen tai siihen tilanteeseen, vaan aika useinkin niillä peilataan kovin kauas tulevaisuuteen ja valmistaudutaan siihen, mitä horisontissa näkyy. Ja silloin on oikeastaan niistä rakenteista ja siitä systeemistä enemmän kysymys, missä yritys toimii. Ja vastuullinen hallitus ja kompetentti hallitus tietysti yrittää hoitaa tämän sinänsä jo lähtökohdiltaan todella vaikean tulevaisuuden ennustamistehtävän mahdollisimman hyvin ja tulkita kaikkea sitä, mitä he tietää, kuulee, näkee, ymmärtää ja mitä he käsittää verkostonsa kautta ja kompetentteina ihmisinä ja sitten varautua siihen tulevaan juuri tällä tavalla, että se yhtiö olisi tulevaisuudessa edelleen kilpailukykyinen, relevantti, arvokas ja matkalla mieluummin ylöspäin kuin alaspäin. Merkittävän vaikeaa puuhaa ja välillä tosiaan se syy esimerkiksi uudelleen strukturointiin tai YT:siin niin löytyy tällaisista asioista eikä niinkään siitä tuloksesta. No onko se nyt sitten niin, että meillä ei ole Suomessa tällä hetkellä tarpeeksi kompetenttia, pätevää porukkaa sitten viemään meidän suuryrityksiä ja vähän ehkä pienempiäkin menestykseen? Siellä ei istu tarpeeksi hyviä ihmisiä hallituksessa. No, Suomen teollisuus ja liike-elämä on siinä vaiheessa aika suuri osa on kansainvälistymässä. Meillä ei ole sellaista kaaderia kansainvälistä yrityskokemusta omaavaa joukkoa, kuten esimerkiksi Ruotsilla on. Meillä on niukka resurssi tästä aivan ylimmän johdon tasolla olleista kokeneista ihmistä. Pääsääntöisesti ovat Nokia, Wärtsilä, Kone, tämän tapaisessa yhtiössä tehneet elämäntyönsä. Ja kun koko joukko suomalaisia uusia yrityksiä on hakeutumassa kansainvälisyyteen, niin silloin tarvitaan niitä ihmisiä, jotka ovat sen kokeneet ja tehneet mielellään monta kertaa. Ei ole tarpeeksi. Ehkä voisi sanoa niin, että Suomi on tosi tällainen homogeeninen paikka muutenkin, että täällä on paljon pienessä kansassa samanlaisia tyyppejä samasta taustasta ja se näkyy niin kuin myös tässä hallitustyöskentelyssä. Että se voisi olla yleisesti näin, että hallitustyöskentely hyötyisi siitä, että täällä olisi enemmän kovia, kompetentteja kansainvälisiä nimiä Suomessa ja myöskin sillä tavalla värikkäämmällä ja monipuolisemmalla osaamisella valittuja ihmisiä myös. Eli Samilkin menisi paremmin faktuaalisesti, jos olisi kovemmat tekijät yhtiön johdossa. Mitäs siihen sanot, Sami? Niin vaikea usko tällä hetkellä, vaikka jos nyt peilan Neste Oilista, niin vaikea usko, että yhtiön tulos olisi ollut parempi, jos siellä olisi hallituksen puheenjohtajana henkilö, mikä tienaisi vaikka 100 000 tai saisi 100 000 palkkiota. Mä uskon, että tällä hetkellä yhtiön hallituksessa on ihan pätevä henkilöstö ja on tehty hyvä strategia, visio ja yhtiö on menestynyt hyvin tällä hetkellä. Hassu kuvitella, että se on suoraan niin kuin verrannollinen siihen palkkioon, että kuin hyvä hallitus siellä on. Tällä hetkellä mä näen sen, että sitten on myös hallituksia, mitkä on tehnyt virhearvioita, niin kuinka helposti vaikka hallituksen puheenjohtaja erotetaan? No kuinka helposti? No jos se on sellainen virhe, jonka hallituksen tai toimitusjohtajan olisi aidosti pitänyt ymmärtää ennalta. Eiköhän sieltä Nesteeltäkin, tai tästä paremminkin Fortumista lähtenyt aika nopeasti toimitusjohtaja 2000-luvun alussa. Ja voisi sanoa, että sehän omistajan taitavuudesta, kuinka paljon he ymmärtävät, tai omistajien taitavuudesta, kuinka paljon ymmärtävät, että tämä ei ole tai on hallituksen tai toimitusjohtajan syy. Eli se tilanne pitää suhteuttaa
sopeutaa niihin ympäristöolosuhteisiin. Sanotaan nyt, jos maailmanmarkkinatilanne muuttuu, niin ei sitä nyt maailmanmarkkinaa Suomesta paljon muuteta. Se on enemmänkin sitten sopeutettava toimintansa tai joku teknologia vanhenee, niin pitää ymmärtää, että täytyy hakea joku uusi ratkaisu. Mä sanoisin näin kuitenkin, näissä molemmissa yhtiöissä on erinomaista. En tiedä oikeastaan parempaa hallituksen puheenjohtajaa ja tekevät kyllä markkinahinnan alapuolella olevan sen tehtävän. Suolla Twitterissä aiemmin joku esitti semmoista kysymystä vähän, että mikä siinä Sari Baldaufissa esimerkiksi Fortumin hallituksen puheenjohtaja, että mikä hänessä on sitten niin erikoista ja erinomaista, että pitää maksaa niin korkeaa palkkioa, että hän jotenkin erottuu niin paljon? No, aika nopeasti vasta. Hän oli ihan Nokian alkuvaiheessa yrityssuunnittelussa keskeinen toimihenkilö. Teki merkittäviä ratkaisuja, jotka osoittautuvat oikeaksi, nousi johtokuntaan, toimi matkapuhelinryhmän ja verkkoliiketoiminnan johtotehtävissä ja on omistautunut aina erinomaisesti työtehtävään. Tällä hetkellä muistini mukaan hän toimii 3 erittäin isossa kansainvälisessä yhtiössä hallituksessa ja todennäköisesti tekee tämä enemmänkin isänmaallisesta mielestä tämän tehtävän, mikä hänellä Fortumissa on. Kyllähän on minun mielestä yksi parhaita, mitä Suomessa on tähän tehtävään tarjolla. Hänellä on lisäksi se, että jos listaa suomalaisia, ketkä on ulkomaisissa suuryhtiöissä olleet erittäin vaativissa hallitustehtävissä, niin se lista on loppujen lopuksi suhteellisen lyhyt. Että sillä määrällä ihmisiä ei varmaan täytetä edes pientä karaokebaaria, että se on aika pieni joukko. Ja Sari on kuitenkin yksi heistä, kenellä on tällaista kokemusta. Ja sitten on tietysti Alahuhta ja Ollila ja joitain muita nimiä. Mutta se lista todellakaan ei ole älyttömän pitkä. Täällä on Twitterissä kysytty suunnilleen näin tai todettu näin, että ei ole minkäännäköistä, onko mitään näyttöä, että hallitus tekee parempia päätöksiä, jos maksetaan enemmän? Ei. Hyviä kandidaatteja riittää nykyisinkin. Tässä Sami toteat tuohon. Niin, vaikea sanoa, että olisiko se niin, että jos maksettaisiin enemmän, niin saataisiin vielä parempia hallituksen jäseniä, puheenjohtajia. Pikkasen vaikea uskoa. Ehkä kansainvälisissä yrityksissä on näin kuin Eero sanoi. Sanoisin näin, että silloin kun on isosta yrityksestä kyse, niin kuin tässä molemmissa tapauksissa on, hallituksen strateginen virhepäätös voi maksaa yhtiön arvonmenetyksenä miljardin. Aika nopeasti, ei se tarvitse olla kovin iso. Hallitus tekee erittäin ratkaisevia strategisia valintoja. Fortumin kohdalla kaiken lisäksi toimitusjohtajan rekrytointi on käynnissä, joka on myös yhtiön toimielin ja erittäin keskeinen toimija yhtiössä. Nämä virheiden kertaantumiset on niihin palkkioihin nähden niin 10-kertaisia, 100-kertaisia, että tässä vaiheessa, vaikka minä olen säästäväinen henkilö, en tässä kohdassa kyllä säästäisi. Riski menettää rahaa on niin suuri. Mutta kysehän onkin nyt tällä hetkellä, että tämä ajan henki, että tässä yhteiskunnallisessa tilanteessa lähdettäisiin maksamaan 30% korotuksia, kun samaan aikaan sama väki puhuu siitä, että työssä käyvien pitäisi tyytyä nollaratkaisuihin. Ja sehän se on, mikä nyt... Tässä ajassa hallituksen tehtävä on vielä entistä vaativampi, koska markkinat ovat monella toimialalla erittäin ohuet, jopa supistuvat, joka on paljon vaativampi tilanne hallitukselle ja toimitusjohtajalle, kun kasvavat markkinat. Eli pitäisikö, jos yhtiöllä menee huonosti, niin pitääkö maksaa entistä enemmän hallitukselle? No ajatellaan nyt Finnairia, joka tässä on ryöpytetty julkisena yhtiönä, kun se on valtion selkeästi omistettava, jossa on ollut jatkuvia vaikeuksia. Niin kyllä arvioinnin mukaan siellä on jouduttu ottamaan yhtiön haasteellinen tilanne huomioon monella tavalla, jopa ylimmän palkkajohdon osalta jouduttiin tekemään erityisjärjestelyä, että ne karkaa muihin yhtiöihin tässä jokin aika sitten. Minulla on se käsitys, että yleensä mitä on vaikeampi tilanne, niin sitä enemmän joudutaan hallituksen jäsenten toimesta käyttämään aikaa, puheenjohtaja ennen kaikkea, toimitusjohtaja ja myös omistaja. No tämä saattaa ihan näkyä sitten näissä, että kuinka paljon heille maksetaan. Meillä on tämmöinen graafinen esitys siitä, yritettiin vähän tuolla Yle Uutisissa laskea, että mikä olisi kohtuullinen palkka nyt sitten. Ja jos katsotaan tätä, niin toi K-luku on nyt sitä kohtuullisuutta ja sitten meillä on siinä, että kuinka paljon hallituksen puheenjohtajalle maksetaan ja mikä on yhtiön markkina-arvo. Niin siinä on nyt sitten laskettu sitä, että jos yhtiön markkina-arvo on kova, mutta hallituksen puheenjohtaja tienaa maltillisesti,
niin sitten toi K-luku aika alhainen. Ja tässä nähdään, että koneessa niin kova markkina-arvo. Antti Herlin on hallituksen puheenjohtaja. Hän ei tienaa enempää kuin 54 000. Ja sitten täällä on taas täällä viivan alla niin esimerkiksi Outotec, jossa on vähän huonompi tämä markkina-arvo ja kuitenkin tienaa 72 000 siellä puheenjohtaja, eli vähän huonompi toi kerro. Mitäs kommentoitte tätä? No, koneen kohdalla on ilmiselvä lipsahdus tapahtunut, koska koneen pääomistaja on myös hallituksen päätoiminen puheenjohtaja. Siellä on erikseen toimitusjohtaja ja jos nyt oikein muistan, niin koneen hallituksen puheenjohtajan vuosipalkkio on kyllä sitten luokkaa 1 miljoona, jolloin tämä palkkasumma, joka tässä on otettu, on virheellinen. Näitä muita yhtiöitä en osaa niin suoralta kommentoida. Fortumi on tässä varmaan keskimääräistä paremmalla tai pahemmalla luvulla, kuinka se nyt haluaa siitä ottaa pidemmän päälle, että jos yhtiö ei maksa kunnollisia korvauksia, joita koetaan markkinatilanteessa perustelluiksi, niin se vaikeuttaa kyllä ennen pitkään niiden parhaiten voimien saamista siinä. Lähteekö hallituksen puheenjohtaja kävelemään sitten siinä tilanteessa? Varmaan ihmiset tekee omia valintojaan, mutta enemmän voisi kääntää tätä keskustelua siihen näkökulmaan, että mitä se yhtiö tarvitsee, minkälaisia henkilöitä se tarvitsee siinä tilanteessa ja tulevissa tilanteissa lähivuosina. Ja näitä palkkioitahan ei välttämättä ole kauhean älykästä ajatella pelkästään sen vakanssiperusteella ikään kuin virkapalkkioina, vaan siinä pitäisi ottaa huomioon kyllä, kuka se henkilö on ja minkälaista osaamista ja suoritusta häneltä odotetaan. Mutta nämä on vaikeita kysymyksiä. Sitten jos alkaa puhtailla kompetenssiperusteella tai vaikka tulospalkkioilla jakamaan palkkioita hallituksen jäsenille, niin se ei välttämättä auta tätä tilannetta. Se voi viedä sitä hassuun suuntaan, esimerkiksi siihen, että liikaa optimoitaisiin lyhyttä tähtäintä sen pitkän tähtäimen omistaja-arvon kustannuksella. Ja se ei ole ihan hirveän yksinkertainen asia. Niin varmaan tästä syystä on monissa yhtiöissä päädytty siihen, että jäsenillä on sama palkkio kaikilla ja puheenjohtajalle sitten yleensä poikkeava palkkio tästä. No te istutte molemmat aika monissa hallituksissa. Eero taitaa olla 5, sä oot 6, jos laskin oikein teidän taustoista. Mitä tienaat vuodessa, Taneli, hallitustyöstä? Mun näistä hallituspaikoista niin melkein kaikki niistä on tällaisten startuppien ja alkuvaiheen kasvuyhtiöiden hallituspaikkoja, jossa välttämättä ei ole tapana maksaa palkkioita lainkaan. Tai sitten voi käydä jopa niin, miten mulle on käynyt, että hallituksen jäsen oikeasti vastaa omalla takapuolellaan siitä toiminnasta. Ja jos on vakavia tilanteita, hankalia paikkoja sillä yrityksellä, niin saattaa joutua itse myös ihan maksamaan laskuja ja saamaan sen hankalan tilanne ratkaisun. Voi mennä miinukselle. Ja mulla on käynyt näin, että mulla on yksi vuosi esimerkiksi, missä vuosi meni pitkälti miinukselle ja me hallituksena kannettiin vastuu ja sellainen yritys, mikä oli todella hankalassa tilanteessa, niin itse kaivettiin lompakosta rahat ja maksettiin lakimiehille ja maksettiin maksut ja järjesteltiin se asia kuntoon niin, että kukaan muu ei joutunut siitä kärsimään. Ja tämä on sitä vastuuta, mitä hallitus joutuu kantamaan välillä. Eero, kuinka paljon tienaat vuodessa hallitustyöstä? Multa sitä kysyttiin ja yritin sitten jälkeenpäin vielä arvioida. Mulla on edelleen se käsitys, että ehkä se on siinä 50 luokkaa 50 000, eli tonni per yhtiö per kuukausi. Minä en ole koskaan kysynyt tätä palkkiota. Mä oon aina valinnut ne yhtiöt, joissa olen ollut sitten hallituksessa sen mukaan, kiinnostaako se, onko omistajat taitavia, opinko siellä lisää ja voinko olla ehkä yhteiskunnalle tuomalla jotain kokemusta, niin avuksi ja silloin tulee nämä kunnalliset tehtävät. Mä olen 48 vuotta valtuutettu ja tällä hetkellä kaupunginhallituksen puheenjohtaja, jonka palkkio on niin pieni, että... Eli hyvää hyvyyttäsi istut siellä en vaan mielenkiinnosta. Ja ollakseni ehkä jossain muussa tehtävässä sitten taitavampi. No sinä et kysellyt hirveästi palkkioiden perään, mutta me kysyttiin kuitenkin meidän katsojilta sitä, että voiko nyt tämmöisinä aikoina, tämä mikä sä Sami nostit esiin, kun kerran nollalinjaa vaaditaan työntekijöitä, niin voiko sitten nostaa näitä palkkioita? Ja ehkä se ei nyt ole kauhean iso yllätys ole, että näin vastattiin. Kyllä, 19%, ei 81%, ihan selkeä. Tämä varmaan tietysti linkittyy näihin 2 yhtiöön, mitkä on ollut tästä esille viime aikoina. Ja toisissa olosuhteissa voisi olla toisenlainen vastausjako sitten tässä kyllä. Mutta mun mielestä tällä hetkellä oli yritys mikä tahansa Suomen maassa, jos samaan aikaan niin kuin vaikka Teollisuusliiton sopimusaloilla
100 työpaikassa käytiin viime vuonna YT:t ja siellä yli 1000 ihmiset saa kenkää tai lomautetaan, niin mun mielestä vaan niin kuin kaikkeen pitäisi nyt olla mukana näissä talkoissa ja saada tämä Suomi nousuun ja sen jälkeen katsoa uudelleen. No tähän voisi kyllä vastata niin, että silloin kun yhtiöllä menee huonosti, niin se hallituksen työskentelymäärä lisääntyy tuntuvasti. Silloin syntyy ongelmia, jotka ovat usein vaativia, vievät aikaa, eli se työmäärä kasvaa sillä vakiopalkkiolla helposti kaksinkertaisesti. Puhumattakaan, jos yhtiö on ajautumassa todellisiin ongelmiin, jossa voi hallitus kokoontua jopa päivittäin tai viikoittain, kun normaali rytmi on ehkä kerran kuussa. Eikö se kasva sillä työntekijälläkin se Ei samassa suhteessa määrä ollenkaan. No tähän mä oon kyllä eri mieltä nyt, vaikka jos ottaa Neste oli koko ajan työntekijöitä on vähennetty. Pienemmällä porukalla pitää saada kuitenkin ne laitokset pidettyä käynnissä. Pitää olla ammattitaitoista väkeä, vanhaa väkeä eläköitynyt. Entistä nuoremman pitää ottaa vastuu siitä tekemisestä. Kyllä mun mielestä hallituksen pitää myös ymmärtää se puoli. Kyllä varmaan ymmärtääkin. Ymmärtääkö teille? Vaikea sanoa. Aika näyttää. No hei, sä et ihan osannut laskea, Taneli, että kuinka paljon sä vuodessa tienaat nyt hallitustyöstäs. Taustakeskusteluissa sanoit, että ehkä se on semmoinen joku ihan keskipalkka, tämmöinen suunnilleen tämmöistä. Eero laski, että 50 000 ehkä. Mitä te teette sen rahan edestä? Koska vähän monet ihmettelevät, että mitä siellä hallituksessa tehdään. Mitä sä teet sen rahan edestä, Taneli? No hallitustyöskentely etenkin niissä startup- ja alkuvaiheen yhtiöissä on hirveän kokonaisvaltaista. Eli siellä ollaan mukana auttamassa kaikessa, missä vaan mitenkään voi. Alkaen siitä, että voinko käydä ostamassa teille lisää kahvia, kun se on näköjään loppu ja ihan mitä tahansa, mikä vaan auttaa sitä porukkaa. Ja ollaan käyttämässä omaa verkostoa, omaa kompetenssia ja kaikkea, mitä siihen pöytään pystyy tuomaan, järjestelemässä sitä yritystä eteenpäin ja kasvuurille. Ja sitten vähän pidemmällä olevissa yhtiöissä niin se työskentely on silti vähän samankaltaista kuitenkin, että moderni tapa tehdä sitä on niin, että ne kokoukset ei välttämättä ole se päätapahtuma, missä se työskentely tapahtuu varsinaisesti. Kokoukset on päätöksiä ja keskustelua ja tiedon jakamista ja informaation tehokasta levittämistä varten ja sitten varsinainen työ tapahtuu niiden kokousten välillä. Eli hallituksen jäsenet auttaa sitten johtoa, auttaa työntekijöitä, on mukana rakentamassa sitä yhtiötä ja sen menestystä siellä kokousten välillä aika runsaasti ja sitten taas tulee kokous kerran kuukaudessa, missä päätetään jotain ja sitten työ jatkuu sinne niiden välillä. Sä oot myös sanonut, että hallitustyö voi olla myös viinillä käymistä. Joo, hallitustyö voi olla sitä, että lähdetään tuopille baariin tai lähdetään kahville ja sitten käydään ne asiat läpi siinä. Etenkin näissä startup-yhtiöissä tai kasvuyhtiöissä niin ei välttämättä ole niin klassisen konservatiivisen formaalia hallitustyöskentelyä lainkaan, vaan siellä mennään aika vapaamuotoisesti. Kuka ne viinit maksaa sitten? Aika usein niitä ei maksa se yhtiö, vaan ne maksaa sitten ihmiset itse tai aika usein joku tarjoaa. No Eero, vähän isommassa kuin startup-yrityksessä. Mitä se ihan konkreettisesti on? Jos olet hallituksen puheenjohtaja, niin minun työskentelytapa on pitää aika tiivistä yhteyttä toimitusjohtajan päivittäin. Tietyissä tilanteissa jopa useamman kerran päivässä, jos on joku akuutti, antaa hänelle näkemys, jos hän sitä kysyy ja myös kommentoida hänen näkemyksiään. Se on tällaista vuorovaikutteista työtä. Luoda sitten yhteyksiä, heittää joitain ajatuksia ja käydä myös sitten muiden hallituksen jäsenten kanssa keskustelua, varsinkin jos heillä on jotain sellaista erityisosaamista, joka kannattaa ottaa tarkkaan talteen. Hallituksen kokous on ehkä 5 tai 10% siitä työmäärästä, jos olet hallituksen puheenjohtaja. Hallituksen jäsen pääsee sitten huomattavasti helpommalla, varsinkin jos olet hallituksessa siinä roolissa, joka on kapea. Että sä vastaat jostain kansainvälistymistä tai jostain maasta, teknologiasta, niin silloin sun ei tarvitse paneutua koko yhtiön liikeidean läpivientiin. Mutta useimmiten voisi sanoa, että strategisen tilanteen ja toimialan ymmärtäminen ja näkemyksen muokkaaminen, mihin ala on menossa, on kyllä välttämätöntä hyvällä hallituksen jäsenellä. No, oletko aina paikalla, kun on hallituksen kokous? En voikaan olla, koska menee päällekkäisyyksiä, on lomia. Sellaista hallituksen jäsentä, joka olisi aina paikalla, alan epäillä, että onkohan sillä mitään muuta tehtävääkään. Onko tämä sellainen työ, että tästä pitää 10 000 maksaa? Vaikea arvioida. Sitä, mitä monesti miettinyt, että
kun maksetaan palkkio, niin minkä takia vielä pitää maksaa kokouspalkkiot sen lisäksi. Sehän olisi vähän rinnastettavissa, jos työntekijälle, niin sille pitäisi maksaa vielä palkkio, että se suostuu tulemaan sinne työpaikalle niiltä päiviltä. Niin kuin bonus, että nousit sängystä. Tietysti kaikki tämmöiset saunomiskorvaukset ja sun muut ylityölisät niin osittain on tietysti sitä samankaltaista mekanismia. Mutta olet sinänsä ihan oikeassa, että mäkään en pidä niin kuin lähtökohtaisesti sitä järjestelyä hirveän tehokkaana, että sulla on hallituksen jäsenen palkkio ja sitten vielä erikseen kokouspalkkio. Ja en ole itse mukana tällä hetkellä yhdessäkään sellaisessa hallituksessa, missä olisi erikseen kokouspalkkio. Et se on vähän ehkä jäämässä pois. Se on yhtiökokouksen asia, kuinka palkkiot ja se maksu pohjautuuko se pelkkään vuosipalkkioon vai kokouksiin tai pelkästään kokouksiin. Ja se on sitten yhtiökokouksen listalla kyllä aina lakisäätöisesti, että mitä maksat, sama koskee tilintarkastajaa. Että se on omistajan päätös, eikä siihen hallituksen jäsen voi vaikuttaa, eikä sovi vaikuttaa. Tässä Fortumin tapauksessa niin esimerkiksi Ben Zyskowicz, joka on paljon arvostellut näitä hallituspalkkioita, niin hän oli ihan pöyristynyt siitä, että jossain oli jopa ehdotettu, että 700 € maksettaisiin puhelinkokouksesta. Mitäs sulle maksetaan, jos sä vastaat puhelimeen? Kyllä se menee siihen samaan kuukausipalkkaan. 24H pitää olla käytännössä puhelimen tavoitettavissa. Onko näissä mitään järkeä, siis 700 € puhelinkokouksesta? Jaa, voi olla sellaisia puhelinkokouksia, jotka kestää 3 tuntia. Sun täytyy varautua siihen, sun täytyy valmistautua siihen, mutta hallituksen jäsenet sijaitsevat ympäri maailmaa. Täytyy saada päätösvalta. Ei nämä nyt ihan niin yksinkertaisia, mutta on toki sellaisia kokouksia, jotka kiireellisyyden takia joudutaan toteuttamaan puhelinkokouksessa ja täytyy saada. Mutta kuten sanottu, minä suosin sitä, että on vuosipalkkio. Ja silloin, kun jotain hallituksen jäsentä vaivataan, aivan poikkeus, esimerkiksi ulkolaisen hallituksen jäsenen tuleminen Suomeen kyllä vie koko työpäivän, ehkä yhden yöpymisenkin, niin on se nyt vähän hänen kannaltaan eri kulu ja ajan kuluminen kuin se, että sä asut pääkaupunkiseudulla. Yhtiö toimii täällä. Hyvät herrat, meillä alkaa aika olla loppu. Minä kiitän oikein paljon tästä keskustelusta ja kiitän myös tietysti katsojien osallistumisesta. Twitterissä voi jatkaa #Yle A-studiolla. Ja tästä kokouksesta ei nyt makseta mitään palkkioita, mutta näin perjantai kunniaksi, niin ottaako lasillisesti vettä? Sehän kuitenkin sopii. Näin. Skål kaikille ja kiitoksia ja hyvää perjantaita. Miten sokeri, viski, tupakka ja oopiumi koukuttivat maailman. Koukuttavat nautinnot. Tiistaisin 9 Teemalla. Täällä on keskeltä riviä, tuo onkin haastava poistaa keskeltä riviä. Suomessa lasketaan, että 5-10 kuolemantapausta on hammasperäisen tulehduksen aiheuttamaa ja noin 200 hoitojaksoa sairaalassa. Akuutin erikoislähetys suun terveydestä maanantaina. Nyt vuoron saa Strada. Tällä viikolla paljastui Suomen rikoshistorian laajin taideväärennösvyyhti. Strada selvittää, miten tehdään täydellinen tauluväärennös.
Tapaamme myös toimittaja dokumentaristi Reijo Nikkilän, joka vastaanotti pari päivää sitten Apollo-palkinnon ansioistaan dokumenttielokuvien tekijänä. Lisäksi matkaamme Ranskaan. Taiteilija Hannu Väisäsen luovuus pääsi valloilleen, kun hän muutti pois Suomesta. Tää on niin hieno. Tää on hienoin kuva, jonka mä oon nähnyt tähän mennessä. Mä en ole kyllä koskaan ajatellut pääsemäni Playboyn kanteen. Mä oon. Siis oikeesti, kato miten hyvällä mä näytän tässä. Niin hyvällä. Tää on niin feikki. Just tällaista netti on pullolla. On niin helppo väärentää ja se menee ihan täydestä. Tällä viikolla keskusrikospoliisi on paljastanut valtavan taideväärennösvyyhdin. Epäiltynä on noin 250 teosta, joilla on saatettu tienata jopa 15 miljoonaa euroa. Keskusrikospoliisi tutkii Suomen kenties suurinta taidehuijausta. Helsingissä on tällä hetkellä käynnissä DocPoint-elokuvafestarit, jossa mä kävin katsomassa dokumenttielokuvan saksalaisesta taideväärentäjästä. Aika jäätävää menoa. Jos totta puhutaan, musta tuntuu, että näissä jutuissa on jotain samaa. Mä menen kysymään rikoksen asiantuntijoilta. Rikosylikonstaapeli Kimmo Nokkonen on tutkinut väärennösvyyhtiä. Mitä oikein on tapahtunut? Poliisilla on tällä hetkellä tutkittavana mun käsitykseni mukaan Suomen rikoshistorian laajin väärennösvyyhti, jossa on koko 2000-luvun myyty väärennettyä taidetta useille asianomistajille, ja tässä on kysymys Euroopankin mittakaavassa niin ihan merkittävästä taiderikoskokonaisuudesta. Esitutkinnassa olevien 250 väärennöksen laatu vaihtelee, mutta parhaat yksilöt ovat ehdottomasti alansa huippuja. Jos useamman miljoonan teos myydään, niin silloin ainakin niin kuin väärennösbisneksen näkökulmasta työ on onnistunut ja voitot on varmasti ihan kohtuullisen hyviä. Rikoksessa on ollut mukana useita väärentäjiä. On selvää, että me ei tulla koskaan saamaan selville kaikkien töiden väärentäjiä. Yksi on tällä hetkellä tiedossa, joka on tehnyt osan näistä töistä, ja muut on selvittämättä. Kyseessä on sellaisia henkilöitä, joille tämä ala on pitkältä ajalta tuttu. Die Ränder sind super sauber, Leinwand ist etwas dünn, ne? Man sieht auch die Schwungbildung hier. DocPoint-festivaaleilla esitetyssä dokkarissa tutustuttiin saksalaiseen mestariväärentäjä Wolfgang Beltrakiin. Hän ostaa pohjaksi vanhan taulun kirpparilta, puhdistaa sen ja maalaa kankaalle uuden teoksen, väärennöksen. Sitten hän vanhentaa sen keinotekoisesti. Stupfe ich den da unten rein.